Joo, nyt mä näytän kaikki pelit, mitä mulla on. Tässä on mun kaikki pelit. Oota. Need for Speed. Sitten Infinity. Sitten joku Pirates tai joku semmonen. Ja sitten tää Likabiked Planet 2. Sitten Infinity, joku 20 varmaan. Ja sitten Unfair. Sitten Minecraft. Tässä oli mun kaikki pelit tällä kertaa. Elikkä se on moro. Ja supatkaa ja tykätkää ja kommentoikaa ja kaikkea.